niin mä sanoin, että tossa on tunnelma. Tuutsä mukaan leikki? Ei, se mä kalastan. Mitä sä kalastat? No tommost haukea. Herran jumala! Tuu täs tuu täällä on kala! Vai raani sun kala? Oot sä sen kalastanut? Ah! Elää! Ei, peräsmennut on vähän rohkeaa. Sori! Eihän no, mut se on kala. Superman ja teräsmies. Toi on ihan niinku iso mulkku. Limanen ja pelottava ja ihan täynnä hiekkaakin. Niinhän se on. Onks toi hauki? On. Onks tää paljon kalaa? En mä tyyli. Mitä sä etit? No kiveä, millä mä saan kolkattua ton. Tässä! Kurista se rautalangalla! En mä. En mä nyt tohon. No antaa se nyt olla siinä. Mut ei sillä oo kaikki No ei sillä kyllä oo. Pitäis varmaan vähän niinku tekohengittää tai jotain. Joo. Meinaat sä syödä ton? En. Miks sä kalastat? Koska se on kivaa. Niin mut toi kuolee. Niin, se kuolee. Älä jätä sinne. Mitä? En tykkää elävästä kalasta. Mikä toi on? Onks tää niinku tiskialas vai pisuaari? Miksei tässä oo intiimisuojaa? Ei kaikilla oo viittaa millä peittää pintero. Mennään muualle.